Terve! Tällä kertaa onkin vähän erilainen video. Puhuin tuossa edellisellä videolla, Janis-videolla, jotta olisi Ruunan kalastusvideo, mutta siirrytään sitä vähän tuonne tulevaisuuteen, sitä videopätkää. Tällä kertaa olisi tarkoituksena tehdä tämmöinen tee se itse -mallin puhelinadapteri kiväärin kiikariin, jotta saa sitten vähän paremmin noita tilanteita videoittuu sitten, että miltä se näyttää niin kuin kiväärimiehen näkökulmasta sitten se saaliseläimen pudotus tai ampumistilanne tai miksikä noita oikein haluaa sanoakaan. Ennen tämmöisen videon, tai itse asiassa Miika linkitti ton videon mulle ja rupesi kyselemään, että pitäisikö jotain tämmöistä suunnitella ja siitähän se ajatus sitten lähti, että mitenkä saisi itse tuommoisen suhteellisen toimivan ja edullisen adapterin. Ja mä ajattelin ensin, että enhän mie semmosen niinku ruppa, että me tilaan tuota netistä tämän mallisen adapterin, missä ideana on se, että tämä ruuattaan tuohon kiikari ympärille ja kännykkä tulee sitten tähän telineeseen ja sillä saisi sitten kuvattua sen. Mutta eihän se kohista sitä kuvaa niin kuin läheskä sillä tavalla niin kuin sen pitäisi ja näin ollen sitten se ei toimi. Se kuva on semmoista hirmusummeita, hyvin epäselvää. Jotenka nyt olisi tarkoituksena sitten vähän muokkailla tuota, katsotaan, että mitä suohan aikaiseksi. Mennään tähän kuin ihan tämän. Varmaan saadaan ahistettua tähän. Noniin, tämähän kävikin sitten paremmin kuin hyvin. Todella helposti. Jopa... No ei ole vielä ihan tämä valmis. No se on periaatteessahan se on valmis. Eli Vesku lahjoitti tämmösiä, kiitoksia vaan lahjoituksesta, tyhjiä silikonituupeja. Minä tuosta toisesta jo kuorin nuo kuviot pois päältä ja nyt sitten otetaan tuosta puukolla tuo piety pois. Vesku on saanut jolta työkaverilta näitä lainaksi, ei se itse saa tyhjäksi näitä. Tämä pitäisi saada tämä pois täältä, eikä niin? Mahdollisesti. Vittu, minkälainen hale tuli, mutta eihän se haittaa mitään, varsinkin jos saadaan tuo, niin tähän voi pitää sen isompi, se ei tarvi olla tuo isompi. Niin, vaan se voi olla isompi. Jos tuota saadaan tuo... Mitenhän kiinni tuota sitä vaikka. Ei ole herkkilä. No niin, nyt jos annat se... Tuuli vielä sopii. Sovitellaanko me tätä? Annan näin päin. Aivan älyttömän hyvä tuo. Se on aika lähelle männää kyllä. Sitä voitais isoa tuosta reikkiä. Ei sitä välttämättä tarvi, kun se on yhdellä kameralla vaan kuvaa. Tuosta. Haluatko saada? Ei saa, vaan kun aloitit. Tää näyttää poikki mielestä. Ja tässä reissulla olevan liian vino tää pää, niin johtuu siitä, että niillä on ollut liian vähän olutta iltasella. Ei tää oo vino. Ei se... Ei sitä jaksa kyllä. Se on tällä aika rypeellistä siinä. Hangissa. Joo, ei, meidän reissulla ei juurikaan alkoholia käytetä. Ei, kyllä se pitkä olla valmiiksi käytetty. Tuollahan on kyllä semmoista liimutta pyssyä. Ja no tää on sitten sulle, niin siellä saat. Mikäs se on? Tää on semmonen liima, että
tälle, jos se ei pysy, niin se todennäköisesti ei sitten pysy. Jaha. Elä siihen pakko passi. Siihen... En kokkele tuohon putkeen. Miten niin? No pitäähän se testata ensin, että toimiiko se. No tää ei kyllä hetkessä liimaa, mutta tämä. Kuivamisen aika monta tuntia. Eikö se 8? Jaa. No, ei sitten ihan heti laiteta. Hyvissä olosuhteissa on näin viileissä, niin... Tämä ei sitten näyttää käydä hyvin pesemässä sormista pois. Kun... Voidaan käyttää myös pakkasella. Päälle maalata, voidaan päälle maalata. Erinomainen tarttuvuus. Tästä ei kyllä tullut hevon... Lasta eikä... No ei. No... No puhista se pois, niin tehdään uudet ja pannaan siihen toisenlainen. Olkos sulla paperi siellä? Mitäs tässä nyt sanottiin tässä? No tää ei nyt näyttää lupaavammalta kuin tuo edellinen. No eikä mä kaikista kalleimpia aineita sulla heti ensimmäiseksi työnnä. Kyllä pitää sitä. Oho, nyt se irtosi se yksi jo sieltä. No niin. Tää ei oo ehkä siihen varsinaiseen versioon lopullinen. No niin, ja nyt jos joku jälleen myy ja tietää sillä semmosen hyvän kiikariadapterin tai kiikarin, missä on kamera itsessä, niin voipi laittaa mulle viestiä, niin mie voin linkittää sen tuohon videon ulakulmaan, että tuolla saisi helpommin tehtyä tämän saman homman. Tää ei kyllä tää viimeinen tarttunut hyvinkin. No ei se kyllä tarttunut oikeastaan. Oletko kokkeilla nyt tuohon? Johan tässä kaksi. En laita kyllä. Oliko tää turhaa? Kyllä se nyt oli turhaa, että en varmasti laita kiikariin tuota kiinni. Se on entinen kiikari. Tai ainakin huolellista puhistusta vaille. Tuosta niin. Montako sinä luulet, että näitä pitää olla? 3 me veikka. Pannaanko tälleen tuplana niin? Että nämä molemmat paljon kerralla. Niin. Kyllä. Mutta otetaan ne mitta. Vielä yksi. Okei. No niin, sieltä löytyikin tämmöstä tiivistä nauhaa, niin sitten tämä tyrkätään tuonne putken sisälle. No, nyt sillä on tuommoiset tiivistet ja... Otahan ase ja kokkeilla. Sitten kokkeilla. Laitte tuota kameraa siihen. Paikalleen. Oho. Tämähän saattaa toimia jopa. Tuolta näyttää tuosta. Piehtyy se ihan. Joo. No niin, selvä. Eli seuraava videopätkäni tuleekin sitten tuolta rataolosuhteesta. No niin, nyt päästinkin tänne radalle. Tultiin Miikan kanssa testaamaan, että toimiko tuo kameran viritys tässä, ja samalla katsotaan, että onhan kiväärit kohillaan. Meillä on tämmöiset taulut, eli ihan pahvi, jossa on tuommoinen pikkunen piste, niin suohan nähdä erottuuko tuolta asti. Mennään ampumaan. Tämän näköinen tuli nyt tästä, mä vetäisin tähän sprayin päälle. Näkyisiköhän tuolla vähän valossa paremmin. Oikein niin kuin soivan näköinen peli. Ja jos haluatte oikeasta tämmöisen tekemisessä, jos mieli tekee, että nyt on tuommoinen saatava, niin tuohon kun laittaa tähän päähän kiinni vaan tuon kännykän kotelon pulttoon vaan tuohon silikonituuppiin, niin se ajaa ihan sama asian kuin tämä teline, mikä mulla tässä nyt on, mutta minä nyt vähän oikasin, kun mulla tämmöinen oli käytössä. Eli tuohon vaan kamera kiinni, reiästä pitäisi näkyä läpi, ja minä teen ensin silleen, että minä tämän kiväärin kohistan, katon tarkennuksen kohille, että se on tarkennettu tuonne taulun, ja sen perästä kiinnitän vasta tuon tuupin tuohon kiinni.
No niin, nyt siinä on tuo putki tuossa paikaltaan, se näyttää tuolta. Ja tästä näyttää tältä. Ja minä laitan tähän nyt pätkän sitten tuosta ampumatilanteesta. Minä ammun tuonne taulun, niin katsotaan miltä se näyttää sitten. Ei tää toimi. Joo, eli... Oi, oi. Varmasti taulu osui ainakin, mutta... Kännykkä tuli otsikkoon. Ei se kestä näköjään tällä kiristyksellä tässä. Nyt pitää miettiä, että pitäisikö tähän... Vielä rakennella joku kuminaa-systeemi vai luovutettaanko tämä suhteen. Oi. Oho. Mistäs tämä lähtee tyynyt? Okei, eli selvästikin tässä systeemissä on vielä petrattavaa. Jos tässä olisi kiinteänä tuo puhelin kotelo, niin se ehkä olisi kestänyt tuon rekylin voimasta tässä. Nyt se ei kestänyt. Ei anneta se häiritä. Tehdään sillä viisi, että laitetaan tuohon kuminauhoita joku renksu. No, saahan nähdä, otanko latvalintureissulle mukaan. Voi olla, että en. Tai laita reppu, mutta katsotaan, jos tilanne tulee, että maltanko sitten tätä edes koittaa siellä. No, siinä teille jännitettävä. No niin, tämmönen oli tämä minun teessä itse kamerakiinnike kiväärin kiikariin ja vielä ehkä vähän pikkusta viilasta vaille, että se on semmoisen oikein toimivan mallin, mutta tuossapa on aihe, jos joku jaksaa ja haluaa lähteä kokeilemaan, niin jollain pienarilla varmasti kestää jo ihan niinku tällä nykyisellä systeemilläkin, kun ei ole rekyyli, mutta 308 niin ei tuntunut kovin hyvin pitävän tuo systeemi. Mut joo, eipähän siinä. Kiitoksia, kun olit mukana tämän videon verran. Ja ensi video onkin sitten sieltä latvalintuun jahista. Mielenkiintoista nähdä, että minkälaista keliä sinne on luvannut, kun ei joku pari viikkoa aikaa. Ja nyt täällä näyttäisi satavan vettä ja räntä ja on kuitenkin tammikuun puoliväli. Että no, toivottavasti tulisi edes pikkupakkaset, niin pääsisi sitten semmoisen oikein kunnon tunnelmaan, kun lähtee hiihtelemään. Mutta eipähän siinä. Ei muuta kuin seuraavan kertaan. Se on moro!